Lämmitysverkoston perussäätö voi olla tarpeen lämmitystarpeeseen tai lämpöolosuhteisiin vaikuttavien korjausten yhteydessä, kun huoneistojen välillä on epätasaiset lämpötilat ja patteriventtiileiden uusinnan yhteydessä. Lämmityksen epätasapaino aiheuttaa turhaa kulutusta ja huonot asuinolosuhteet. Lisäksi patteriverkoston kohina-ainet vähenevät tasapainotuksen myötä. Liian korkeat lämpötilat aiheuttavat allergiaoireita sekä kuivan ilman ja pölyn aiheuttamia ongelmia, väsymystä ja uniongelmia. Ylimääräisiä energiakustannuksia jopa 10–15 prosenttia sekä tarpeettomia hiilidioksidipäästöjä. Asteen pudotus tarkoittaa 5 prosenttia pois lämmityskustannuksista. Liian matalat lämpötilat puolestaan ovat epämukavia ja voivat aiheuttaa kosteusongelmia. Näin perussäätöprojekti etenee. Hallitus päättää teettää perussäädön ja valtuuttaa isännöitsijän pyytämään tarjoukset avaimet käteen toteutuksesta vaikka kolmelta suunnittelijalta. Hallitus vie asian hyväksyttäväksi yhtiökokoukseen. Yhtiökokouksessa on hyvä päättää yhteisesti tavoiteltavasta huoneen lämpötilasta. Suositus on 21-22 asteeseen. On myös tärkeää sopia yhdessä huoltoyhtiön ja isännöitsijän kanssa toimintatavasta tilanteissa, joissa asukas valittaa lämpötilasta. Isännöitsijä tiedottaa asukkaita yhtiökokouksen päätöksistä. Isännöitsijä laatii tarjouspyynnön ja toimittaa sen suunnittelijoille. Hallitus valitsee toteuttajan tarjouspyyntöjen pohjalta. Isännöitsijä tiedottaa asukkaita tulevasta perussäätöprojektista, sen aikataulusta ja vaikutuksista asukkaisiin. Suunnittelija laatii perussäätösuunnitelman ja kilpailuttaa urakoitsijan. Hallitus valitsee urakoitsijan. Tässä kohtaa suunnittelija ja urakoitsija ottavat homman haltuun. Urakoitsija ja suunnittelija tasapainottavat lämmitysverkoston. Suunnittelija tai urakoitsija säätää talvikaudella lämmityksen säätökeskuksesta säätökäyrän ja dokumentoisen asetukset. Urakoitsija tai suunnittelija tarkistaa pakkaskaudella, ovatko tilojen lämpötilat suunnitelmien mukaiset ja tekevät sen perusteella tarvittavat säätötoimet. Sisä- ja ulkolämpötilan eron. Tulisi olla huoneenlämpötilojen tarkistuksen aikana vähintään 25 astetta. Mittaukset ajoitetaan siksi yleensä tammi-maaliskuulle. Kun sisälämpötilat on saatu suunnitelman mukaisiksi, huoneistojen patteriventtiileihin asennetaan termostaatit halutulla säätövaralla. Näin asukas saa halutessaan esimerkiksi makuuhuoneeseen viileämmän nukkumislämpötilan. Suositus on 18-20 astetta. Termostaatti varmistaa, ettei patteri lämmitä huoneistoa liikaa kovalla paisteella, tai kun huoneistossa on runsaasti ihmisiä. Suunnittelija toimittaa lämmitysverkoston säätöarvojen dokumentoinnin isännöitsijälle. Nyt isännöitsijä ja hallitus astuvat taas puikkoihin. Isännöitsijä tai hallitus tiedottavat asukkaita projektin päättymisestä ja sovitusta huoneistojen tavoitelämpötiloista. Lisäksi he toimittavat asukaskyselyn huoneistojen lämpöoloista. Kyselyllä varmistetaan perussäädön onnistuminen kaikkien huoneistojen osalta. Onnittelut! Lisätietoja lämmityksestä ja ilmanvaihdosta saat osoitteesta www.tasapainotalo.fi. Kysy asiantuntijalta.